vapautamme teidät tavaran orjuudesta. Minut varastettiin kesäkuun toisella viikolla. Sinä helteisenä päivänä me oltiin menossa mummolaan. Nyt takaisin siihen penkkiin kuin olisi. Hyvä, että varastettiin. Kesä oli menossa piloille joka tapauksessa. Jos viette mut takas, saatte hyvät lunnat. 100 000 tai jotain. Eihän me nyt semmoista voida tehdä. Rosvoaminen on meidän ala. Ja vehkeet. Me rosvot voidaan tehdä mitä halutaan. Sanokaa nyt yhteen ääneen. Tämä ei ole keikka. Tää lisä sulle yhtä paljon mulle. Rosvosääntönä meillä on tää. Lisää hanaa ja kannat katto. Aina yhtä me pidetään. Lisää sanaa ja kannat katto. Aina yhtä me pidetään. Yhtä me pidetään. Hei, lisää hanaa ja kannat katto. Aina yhtä me pidetään. Näet meidät elokuvateattereissa maaliskuussa.